vehkeitä. No noin, kato, siinähän jokkeri. Onko se pilikillä vai mikä se on se ongintamuoto? Kallaa se vettä. Vaan kallaa siitä tuntuu tuleva. Siljajärvellä ollaan tässä Uutlingin vieressä. Hiihtoloma viikkoa. Katohan, siellähän se. Rauhallisesti vaan. Nyt pidät sinne, kun se on jäällä. Saatana, tuommoisia 4 kilon kaloja. Tuokin on niin lihava kuin ollen. Ja kättä vähän ylempänä. Nyt vejä. Vittu, se on yli 5 kilonen kala, saatana. Pidät tiukalla sitä vaan. On se yli 5 kilonen perkele. No, ihan se tuli. Tuolla. Ja minkälainen kalamies se sitä veti vielä? Eli vettis on lihaa. No, varmaan on 5 kilon kalassa. Oliko mukava? On.